Säästää voimaannuttaa nyt keskiyön auringossa. No niin, lähimpä taas kattelen tuota keskiyön aurinkoa. Se on nyt tuolla ihan hyvin näkyvillä. Edessäpäin on ainakin kirkasta. Vasemmalla on vähän pilviverhoa tuolla. Sitä harsoa tuolla horisontin päällä, mutta jospa se nyt kuitenkin näkyisi. No mitäpä sitä terassikeleille muuta tekisi, kun edes pyörän tänne parkkiin. Se kello on nyt 11 eli 11. Se saisi vaan nuo pilvet olla kokonaan pois, niin sehän näkyisi koko yö. Kello alkaa olemaan 25 yli 11, että sittenpä sen näkee. Mutta ikinä ennen nähdään. Paitsi aika monesti, mutta tämä nyt oli tämmönen periaate. Näitä kyllä ihan hauskaa ihan. Pitkospuita. Oi. Tutihan se mennä heti mennä kyllä kun puhuu. Iska nyt toimii ihan ok. Ajoin äsken ohi tästä. Sillä mitä eri kautta. Kello on 28. Ei paha. Aika kiva. No niin. Tässä sitä voimaannuttaa nyt keskiyön auringossa. Tuo mutkitteleva joki tuolla on Ounasjoki ja Kemijoki menee tästä suoraan eestä. Ja Keppenekai se näkyy tuolla. Eikö tuollahan se olikin jo, tuli tuo Vesuvius. Ja sitten tuolla vasemmalla tuolla, niin siellä on maailman korkein hyppyri. Sitten tuolla kaukana näkyy tuommoinen vihreä läntti, niin se on tuo Unescon maailmanperintökohe, niin siinä kasvaa tunturi jäkälää, vaikka ei ole tunturi, niin se on siksi vähän erikoinen. Täällä on kyllä kaikkea Rovaniemen. Itekin oppii joka päivä jotakin uutta, että tuossahan kasvatetaan pampua. Joo, se on tuo Roibam on se yritys. Pääseekö sitä tuonne takaisin tuonne ylös? Pääsehän tänne viittiin poloakin. Täällähän pystyy ympäri vuorokauden harrastamaan tätä hommaa nykyään. Valoa riittää ja täältä minipätkä loimua vielä ja lähtiä juhannushommiin. Sitä tarkenisi vielä tuo näköalopaikka.
aloitetaan perviharjoittelu täältä. Tämä oli tämä keskiyön aurinko tällä kertaa. Kello on nyt 2 mutta sielläpä se paistelee ja kirkkaastikin paistaisi, jos ei olisi yhtään pilviä. Tämä V-logi alkaa olemaan niinkö loppumetreille ja yhden jutun vielä kyllä sanon näistä pyöräjeesuksista, että Instagramit ja TikTokit sun muut on kaikki täynnä näitä videoita, että kun ne runkuttaa niitä pyöriä tuolla lailla. Niin kyllä minä sanon, että se ei kerro niinkö vittuakaan sitä iskunvaimentimen tai pyöräominaisuuksista, että kyllähän se oikeasti on sen kuskin kanssa niinkö sääjetty ne vehkeet, niin voihan ne säätää kaikki vehkeet tuolla, että ne lussahtaa ja pysähtyy niinkö paikoille. Ja jos se jollekin jotakin kertoo, niin tyhmähän se ihminen, joka niitä niin kattoo. Ja voi että sori, jos tuli itku niille kaikille veripäille, jotka oikeasti luulee, että tämä on niin kuin iskunvaimentimen testi. Että sen verran pitäisi olla järkeä kaikille, että ei ole niin mitään tolokkua. Kaikki paskat, tiskarit, tämmöiset tsepit ja sun muut, niin johan ne saa niin semmoiseksi. Mutta on kyllä sitten niin hyvä aija. Olen puhunut ja V-logi on tässä ja laita kommenttia, jos alkoi kismittää. Hei hei.